lumikenttiä. Onhan siellä se yksi kenttä. Kenes kanssa mä oon? No niin, Tommi, nyt näytetään. Alkaa taas. Miksi et Tommi liiku yhtään? Mä yritin tähtäillä sen. Kuka se savuttaa jo? Se savuttaa, mitä parhaiten savuttaa. No niin. Se on siellä kulmassa se yksi latarekla. Ne Tommiko se heitti virveli. Virvehän on virkaverkko. Virveverkko. Oho, mä näin heinäpaali. No, kun ei tuu Muhammed vuoren luokse, niin... Ihan Hanimedin vuoksi. Perkele. Mitä takaa? Apustakaa. Ai, taas oli. Ja sit tuli chip. Tässä on kakkia se talo. Ei, kakki. Moi! Perhänä kun mä ammun lonkalta. Saisuu. Se on siellä nurkassa, siellä... Tossa. Ai. Moi moi. No perkele. Moi moi! Ammuks sen Marku? Häh? Mikä niistä? Traktori. Mitä sä katsot? Ei kannata traktoria katella liian pitkään. Tää... Missä oli? Missä Markku on? Missä Tommi? Kuolen se oli? koko ajan perkele. Ai, pillu. Väärässä aamussa. No ihan kiva kun syntyy tohon tuliin. Niin, no viimeksi synnyt siellä taakse, nyt synnyt siellä eteen. Pillu. Hyvä. Varo tulee. Kun yritin huitaa tuolla puukolla, se ei paskalla ole. Ai, Markku on se paljon. Nyt jämähti. Jämähti. Mikä jämähti? Kone. Nyt se taas. Ai vittu. Miten tällä pystyy muka ampuu? Se jämähti 10, tai melkein, no semmonen 5-6 sekuntia, että... Mulla ei kyllä tää Tää on ihan sihti. paskaa se. Ne on tottunut, että niitä taputetaan sielläkään. Varo takaa. Care package ready for delivery. Care package ready for direction. Mark the drop zone. Tarkalleen missä. Care package on the way. Mikä toi oli? Ai jaa, onko se sulle? Käy hakee pois. Assault drone standing by.
Mä oon sit kun sä nukahat, mä voin lähteä touhuille. Mä valvon sun rinnallasi. Friendly assault drone inbound. Sieltä hutisee. Tapas se! Mikä toi Se oli ihan uunona siinä, mutta voi Paisteli maata kuin piikoira. Mä oon maassa. Ai. Ihana kun se latasit. Mä en nyt hallita tätä tekniikkaa vielä. Hyvä. Heti okei. Ja nyt se syntyy taas tonne selän taakse. Kiitos. Oi fuck. No, Miten tää paikantaminen nyt tapahtuu? Ai siihen suuntaan. minkä takia mä ammun 3 kertaa ja ei satu? Se haavoitit vaan mua. UAV online. Vittu. Sori Markku. Mä kuulin kun sä polistelit sen. Care package on the way. Jätään kuten karapakka kertaa koko ajan. Ei vittu tällä paskalaus. Kyllä vaihdaa peliä ja ota itselle kunnon ase. Tämmösiä louskuja pistää ihmisten kiusaksi. Mä kuulin kun sä ähkäsit, mutta missä se oli? Pakkaripistoissa. Ne on siellä... Vittu. Mä kuulin taas kun hyppäsit. Friendly predator missile inbound. Lonkalta paskaa. No, Höpöttäkö nyt? Höpönassu. Vitsi! Loppu! Ei, mä olin piilossa. Tällä osus saadaan puhulla. Recon standing by. Nyt mä sen tässä yritin ampua kyllä vähän. Oi helvetti. Aletas on. Onks tässä joku 10 kutia vai? Tai hutia. No sattikutia. Care package ready for delivery. Ai vittu pääs viereen. Viereen sänkyyn. Yes, yes, Care package yes. ready for direction. Mark the drop zone. Tämä on niistä. Care package on the way. Missä oli? Siellä paljon on. Delta, your airstrike is Perhana! keep on Nousi liikaa toi piikki. Delta airstrike on the way. Ei osu, ei osu. Oi menee, se on ketään. Ei oo ketään. Nobody. Ups! Nobody. Se oli niistä se. Mä niistyn nenää. Niistä se. Time's almost up. No oot täältä nyt ihan 6 munaa voittanut. Puhuisin ihan 6 munan johdosta.
Missä saakka sä näit sen? Perhana mä heitin puukolla. Yes! Tää on mulle Ko last killi. Black.